Moro moro, se on Jarkko tässä taas tänään. Ja tänään lähdetään kokeilemaan tätä valkoista ladaa tielle, miten tää toimii. Käydään ajelemaan pikku lenkki. Katsotaan, miten tää toimii. Voisin vetää tän käyntiin, niin kerkee vähän lämmetä moottorissa. Pitää heittää työkalut varmuuden vuoksi mukaan. Laitaisi kaikki ikkunat kiinni. Koska on talvi ja kylmä. Tosta käyntiin. Tosta lämmitys täysille. Valot päälle. Joo. Ei kai siinä. Mä heitän noi työkalut kyytiin ja sit lähdetään ajelemaan. En tiedä miten mä tän kameran laitan, koska mulla ei oo mitään kameran jalkaa. Voin mä tätä ehkä kädessäkin pitää. Tai en tiedä, ei oikein onnistu. Pitää suunnitella jotain. Niin! Ei kai siinä, lähdetään ajelee jo. Katsotaan mitä tässä tulee. Mä varmaan kameran kohta siirrän toiseen paikkaan sieltä. Pitkä aika ajanut tällä, niin on vähän hakusessa taas. Tuntuu ainakin tässä pihatia toimivan ihan hyvin. Nyt ollaan tiellä. Ajetaan moottori lämpöiseksi ja sitten katsotaan mitä tää sanoo. Thank you.
kävi ihan mikä parhaiten ei toiminut vielä ainakaan. Pitäis varmaan kokeilla vaihtaa ne tulpajohot ihan varmuuden vuoksi. En mä oikein muuta tässä sit keksi enää, sit on kaikki vaihdettu. Kyllähän tää liikkuu ja ei tää nyt tällä kun nelosella ja 80, ei tää nyt kovin paljon niinku ytkytä. Ei tää mikään paraskaan oo. Joku alkaa hidastella tuolla esimerkiksi. Tälle ei oikein vitti ohikaan mennä, kun ei tää liiku mitkään, mutta joo. Katotaan kohti. Joo, kyllähän tää nyt toimii, mutta ei tää vielä ihan mikään ideaalisesti toimi, mutta kyllä siihen pystyy ajamaan nyt. Sillä on pystynyt ollenkaan ajamaan. Yksi mitä voisi kuitenkin vielä tehdä, vaihtaa ton tulpan johot ja pitäisikö pyöriäkin vaihtaa? Onkohan mulla tossa vihreäs varas varmaan sais otettu. Ajetaan sitä nyt tänne talliin. Perkele tätä ovea. Joo. Joo. Hyvä. Toimii sinänsä joo. Sinänsä toimii, sinänsä ei. Joo, seuraavassa videossa sitten katsotaan. Tehänkö mä sit video pitää katsoa. Katsotaan nyt. Mut joo. Hei kai Jean, Metsu ja Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.